Forssassa toimiva Kutomon fysioterapia- ja liikuntakeskus on monipuolinen terveyspalveluja tarjoava yritys. Kuntosalillamme on huippunykyaikaiset kuntoilulaitteet, jotka on varustettu tietokoneohjatulla näytöllä, josta voit seurata liikeradan pituutta ja sitä, suoritatko liikesarjat oikein ja juuri sinulle sopivalla tavalla. Saat henkilökohtaisen kuntoiluohjelman, jonka suunnittelette kokeneen ohjaajan kanssa yhdessä. Lasten maailma on tarkoitettu 6-13-vuotiaille. Pienemmät voivat nauttia liikunnan iloista vanhemman seurassa. Meiltä saat saman katon alla kokonaisvaltaisen hoidon kuntoutuksesta testaukseen. Suosituilta ryhmäliikuntatunneilta löydät varmasti juuri sinulle sopivan liikuntamuodon. Terveyttä ja liikuntakykyä tarjoavat ammattitaitoiset fysioterapiamme. Autamme monipuolisesti erilaisilla hoitomuodoilla. Tervetuloa liikkumaan terveellisesti.